siivissä on kyllä kova vetovoima. Siellä on täystyö. Joku puri toista nyt varmaan tuossa vahingossa, kun on siiven päällisiä niin kova taistelu. Kaikkia kiinnostaa kyllä tasapuolisesti tämä variksen siipi vuorotellen. On ollut pari päivää taukoa, niin se on nyt taas mielenkiintoista. Siihen kerkeä kyllästyä, mutta on kuitenkin kiva aina saada maistella vähän väliä sitä. Ei pääse unohtumaan.